Terve! Onneksi olkoon niille, jotka on päässyt viettämään meet and greetia munkaan. Se on tosi kiva, että te pääsitte viettämään meet and greetia Giant Sin kaa. Mä kuuntelen nyt vähän musiikkia. Te ette kuule sitä musiikkia, koska mulla on kuulokkeet päällä. Hehe. Hehe. Ihan varmasti nautitte mun meet and greetistä. Ei ollut tarkoitus. Se oli ihan perseestä, mutta unohtakaa se. Se mitä mulla oli nyt asiaa oli, että mun super meet and greet on mun kodin vastapäätä ja vähän sinne päin. Mä näytän teille. Mä tuun näyttää. Siellä se on, missä toi nainen on koirien kaa ja sellaista. Siinä on mun meet and greet. Siellä vähän sinne päin. Siellä vähän Vantaa päin. Yli Vantaan rajan. Sitä ei näy. Mutta muuten, sanokaa jos tykkäsitte meet and greetistä. Ja lähettäkää siitä kommentteihin, kun me tehdään se meet and greet. Ja muuten hei. SEP-videot. Mä en oo kerennyt tekemään SEP-videoita Eerikin ja Peterin kaa. Koska niillä on vähän tekemistä ja mullakin on vähän juttuja. Joten videot voi jäädä vähän väliin ja se on huono juttu, mutta luultavasti nautettiin mun meet and greetistä. Jos tykkäsitte, pistäkää meet and greetiin, että hyvä ja tuutte ensi syksyllä taas ja nähdään. Kiitos.